No niin, tervetuloa tänne Jyväskylän torille ja tänään on tiistaipäivä ja kello 12 ja ilmankosteus paletaan täysin kuin 60% ja -1 astetta ja tänään tehdään tästä extreme-langutusta. Tässä on Peter Sport ja Sami Aho. Joo. Ja tässä voi niin saman tien niin kohta tehdään tuo itse suoritus, niin ekana haastaa seuraavat tekijät tähän, että yrittäkääs pojat tehdä paremmin, eli Facebookin kovimmat pullistelijat Kimi Sauperi ja totta kai Duckface Olli Nokipiini. Tehkää paremmin perässä, jos uskallatte. Ja täältä lähtee haaste sitten Kymäläisen Sere ja Saarisen Tommi. Pistäkää paremmaksi. Eitäkö rock and roll, kohta lähtee. No niin, ollaanko me valmiina? Kyllähän me ollaan. Ei muuta kuin rock and roll! Tää on helppo, tää on helppo. Kevyyttä. Ei mitään hätää. Otan kuvaa, että mä en joudu saamaan. Sitten jos haluaa vähän tiukempaa, niin voi tehdä myös näin. Yeah. Eikö Jyväskylän saa sille terveisiä ja Riikkalämpöisiä. Kiitos hirveästi tästä haasteesta. Eskisen ja Anna, kiitos. Mä olen mennyt. 20 vielä. Täynnä. Come on, baby. Sorry.